Ajatus turvapartiosta syntyi, kun mun omat vanhemmat alkoi ikääntymään. Esiin rupesi nousemaan kaiken näköistä pientä, joka olisi vaatinut asianmukaista huomiota. Mä ryhdyin etsimään sellaista tahoa, joka voisi ottaa siitä hommasta kopin, niin että mä voisin olla varma, että mun isä ja äiti on hyvissä käsissä. Mutta ei sellaista tahoa löytynyt mistään. Ja ratkaiseva hetki oli itse asiassa yksi viikonloppu, kun mä perjantaina keskustelin isäni kanssa ja hän sanoi, että hänellä oli ollut vähän huono päivä. Mä kysyin, että kuin huono päivä, että pitääkö olla huolissaan. Sitten ei tässä mitään, että sattui vaan huono päivä. Seuraavana päivänä hänet kiiretettiin ambulanssilla Jormiin. Kävi ilmi, että hänellä on vakava sydämen vajaatoiminta. Elimistöstä poistettiin 7 litraa ylimääräistä nestettä. Ja lääkäri totesi, että onneksi tulitte, että jos olisitte huomenna tullut, ei olisi ehkä tarvinnutkaan tulla. Ja mä aloin miettimään, että jos meille meinasi käydä näin, niin näin meinaa käydä varmaan aika monelle muullekin. Ja mä mietin, että tämä on asia, joka täytyy ratkaista. Lääkärityössä on ensiarvoisen tärkeää, että potilas ja lääkäri tuntevat toisensa. Tämä luo pohjan luottamukselliselle suhteelle, jossa potilas uskaltaa kertoa lääkärille asioistaan, ja toisaalta hoidon jatkuvuudelle, jonka on osoitettu olevan kaikkein tärkein asia laadukkaassa ja vaikuttavassa terveydenhuollossa. Kun asiakkaaseen pidetään yhteyttä säännöllisesti, voidaan huomata pienetkin muutokset terveydentilassa ja silloin voidaan ryhtyä oikeisiin hoitotoimenpiteisiin. Ja turvapartion mallissa tämä onnistuu. Asiakkuuden alussa tehdään laaja terveystilan kartoitus yhdessä potilaan ja lääkärin kanssa ja tutustutaan myös potilaan terveystietoihin. Tästä laaditaan yhteenveto, joka on sitten käytettävissä jatkossa hoidon seurannassa. Minun tehtävänäni on varmistaa, että arki sujuu turvallisesti ja että arjessa tapahtuvat muutokset havaitaan ajoissa. Pidämme asiakkaiden kanssa yhteyttä viikoittain. Keskustelun aikana ja sen avulla seuraamme vointia, jaksamista ja arjen rytmiä. Hyvinvointiteknologian tuottama tieto tukee muutoksien havaitsemisessa. Muutokset voivat olla liikkumisen väheneminen, levottomat yöt tai poikkeavat mittaustulokset. Kun jotain poikkeavaa ilmenee, otan yhteyttä asiakkaaseen ja keskustelemme, onko arjessa tapahtunut jotakin erikoista. Ja sen jälkeen pohdimme yhdessä ratkaisuja. Ohjaan lääkehoidon kokonaisuutta ja tarvittaessa konsultoin lääkäriä, jos esimerkiksi lääkitys voi olla terveydentilan muutosten taustalla. Usein jo se, että joku pysähtyy ja kysyy, että miten sinulla tänään menee, luo turvallisuuden tunteen. Turvapartiolla me tunnetaan aidosti meidän jokainen asiakas. Ja näin me kyetään tukemaan sitä terveyttä ja toimintakykyä parhaalla mahdollisella tavalla. Me tunnistetaan ajoissa, jos se terveys ja toimintakyky uhkaa vaarantua. Ja me tehostetaan meidän toimenpiteitä oikeaan aikaan, oikealla tavalla. Ja sulle tämä tarkoittaa sitä, että sä saat mielen rauhaa. Se sun ikääntyvä omaisesi on hyvissä käsissä.